taitaa olla, olisiko noin 80 tikettiä Logitechien hyväksi. Kyllä, 80 noin pyöreästi. Ja niitähän on taas jaossa lisätä Mastuuri osalta ja saas nyt nähdä. En sano kyllä taaskaan mitään, miten tulee käymään, mutta jännä nähdä. Tässä vaiheessa en uskalla arvioida yhtään mitään. Logitechit ainakin nyt tulee suuremmalla voimalla tänne temppelille. Nobelilla on kyllä hieno granaatti siihen keskelle. Siis kai Gruber Nobel kulti todella hyvää granaattityöskentelyä. Täällä on nyt Fort Rangers sai ton Road Construction lipuja. Logitechillä on nyt halus tää temppeli eli Northbridge. Nyt on jännä nähdä taas se, millainen hyöty on tästä miesylivoimasta. Eli Logitechit pelaa yhden miehen alivoimalla 5 pelaajalla Fort Rangersin 6 pelaajaa vastaan. Ja Fort Rangers on nyt puskamatta tohon temppelilipulle. Se on kääntymässä. Se on puolitangossa jo. Kyllä. Ja se kääntyy. Ja se on harmana. Mutta Täällä on... meillä on täällä... Kyllä täällä on Loki tekee edelleen vielä tuolla katolla. Mut Bleedi on päällä. Näin on. Tää on varmasti nyt hankala pelata Logitechille tää mappi, veikkaisin, koska sitä yhtä miestä kyllä tarvittais. Kyllä. Ja Fort Rangers sai nyt tuon temppelin katon putsattua ja nyt Logitech joutuu ottaa vauhtia tuolta omasta beisistä ja sinne ollaan menossa jo. Tai Fort Rangers menossa jo lipulle. Täytyy kyllä myöntää, että Fort Rangers on kyllä aloittanut erittäin vahvasti tämän puoleen. Logitech on ajettu tuonne omaan peissiin. Nyt tarvittais Fort Rangersista niin hiukan kärsivällisyyttä nyt tässä. Rauhassa kokoaisivat hyökkäyksen tuosta, niin Kyllä. Ja nyt pitäis katsoa, kun päästään tonne viimeisen lipulle niitä spawneja. täällä on Nobel on todella hyvässä paikassa pitämässä spawnia Logitechin puolelta. Mut hyvin on Fort Rangers nyt pitänyt Bleedia ja on pystynyt puolustamaan myöskin näitä lippuja. Tietenkin hankalaa on varmasti Logitechien hyökätä, koska pelataan yhden miehen alivoimalla. Mut aika näyttää, katsotaan miten tässä käy. Mut tiukkaa vääntöä varmasti on. No toistaiseksi näyttää hyvältä Fort Rangersille, että Bleed on päällä ja Logitech ei oikein näy missään ole lipulla. Itse asiassa
turhaa hiljasta. Joo, kyllä. Ei oo Ja nyt on Logitech päässyt tänne Road Constructionille. Sieltä kyllä lentää kyllä sen verran murkulaa tohon lipulle, ettei siinä oo hauska ollut. Toi jännä, nyt on tullut toi prone-spämmi, niin sanottu prone-spämmi, niin se on kyllä niin... Se on niin ruman näköistä, mutta se on niin tehokasta. Jos osaa käyttää sitä, niin... Eli jos niinku tämmöstä... Joo, sano vaan. Jos ihmettä, että minkä ihmeen takia ne tuolla menee ylös alas silleen, tuossa makuasennossa silleen ihmeellisesti, niin se on just sitä niin sanottua prone-spämmi. Ja katsopas mitä bassille tapahtuu. Jos kyllä menee näin, niin se on ihan just... Ai, se on niin lähellä, mut silti niin kaukana. Se oli ihan milleistäkin, että otais saatu Logitechien bassiin. Ja hyvin on kuitenkin lähtenyt Fortress, ei peruuta yhtään, vaikka bleedi on päällä ja puskee päälle, niin se pitää tehdäkin. Se on ihan oikein. Tässä tilanteessa, kun Fortress on kuitenkin tiketes häviöllä, niin... Ja täällä oli... Paseessa oli, en tiedä mistä se oli tullut toi yksi kaveri. Pasen lippu oli äsken taas laskemassa. Mut saatiin hoidettua siitä pois. Kyllä. Nyt näyttää sieltä Logitech puskee ihan voimalla tohon temppelin lipulle, et sitä ollaan ilmeisesti lähes hakemaan. Kyllä. Se on ihan oikein, ei kannata jäädä tuonne paikalle istumaan vaan ja toivomaan parasta. Ihan oikein Logitech pyrkii koko ajan saamaan bleedia pois. Koska bleedi syö koko ajan tikettejä. Ja tiketeistä puheen ollen. 12,5 minuuttia erään jäljellä ja 129 tiketit ja ne on Fortrangersin hyväksi ja bleedi on päällä Logitechille. Jännä matsi tulossa kyllä tästä. Ja taas on Fortress päästä lippuille ja nyt kannattaisi katsoa ne spawneja pikkuhiljaa, koska nyt on PC aivan tyhjillään. Mutta main base lähtee. Fortressin main base on valkoinen. Niin, siltä näyttäisi, mutta samaan aikaan menee myöskin tää... Ai. Oi. Se oli niin lähellä taas, että Fortress olisi saanut Logitechin base, mutta Fortress sai oman baseinsa takas. Se on turvattu. Se nousee varmasti kuitenkin Fortressille takas. Ja... Nyt tehdään näistä puskua päälle. Tuossakin on semmonen taktinen periaatteessa lipunvaltaus, että menee tuohon toisen spawnipisteeseen ottaa sitä lippua, niin siinä jää viholliselle enää yksi spawnipiste. Mä en tiedä onko se sallittua, mutta mä uskoisin, että se on sallittua, koska ei blokita kuitenkaan periaatteessa tietoisesti, mutta periaatteessa vallataan samalla myös lippu, ei yritetä vastustajallekin yksi spawnipiste. Kyllä, se ei ole silloin tietääkseni laskettu, että se olisi spawn blokkaamista. Kuitenkin pystyy spawnaamaan. Tässä on vähän mun mielestä, tässä mastuurissa on huonosti mietitty noi spawnipisteet ton USA tukikohdan puolesta. Et siellä ei ole kaksi spawnipistettä, mihin voi niinku syntyä uudelleen. Ja varsinkin jos pelaa näitä meidän ikiahania saksalaisia vastaan, niin
siellä saksalaisessa missään sarjoissa tai mitä ne pelaakaan, niin ei ole kiellettyä spawnien blokkaaminen, niin niin joskus on turhauttava pelata näitä saksalaisia joukkueita vastaan, kun he harrastaa sitten sitä spawnien blokkaamista, ettei pysty itse sitten syntyy sinne. Joo, ei tässä kartassa ainakaan jenkkien puolesta niinku mietitty ihan loppuun asti sitä spawnia. Niitä on 2 paikkaa, mihin spawnata, ja ne on just tommosilla noissa väliköissä. Fortrances puskee päälle, lujaa koko ajan. Ei enää yhtään tilaa Logitechille tulla tuolta omasta pessistä pois. Kyllä. Tiketit 150-100. Fortrances johtaa nyt 50 tiketillä tätä roundia. Ja Bleed on Logitechille päällä. Täytyy nyt muistuttaa edelleen, että Logitech pelaa yhden miehen alivoimalla. Kyllä täytyy antaa propsit Fortrances, pitää hyvin pitää painetta Logitechin beississä. Siis aivan. Vaikka Logitech pelaakin 5, tai siis 1 miehen alivoimalla, eli 5 pelaajalla. Kyllä. Mut Logitech on nyt saanut temppelilipun. Tosi tärkeä valtaus ja tosi hyvä valtaus. Mutta äkkiä siihen tulee Fortrancesin pelaaja, ja siinä on kyllä jäänyt 1 Logitech tonne piiloon pitämään squadia. Kyllä. Granaatti sinne lentää. Mut hei, nyt ei oo Logitechillä ensimmäistäkään lippua enää. Joo, nyt on spawni lähtenyt, nyt... Ai, se oli lähellä, että mut Logitech saa tän temppelilipun. Kyllä. Ja saa itse asiassa oman beissin. Kyllä. Mut hetki oli se, että Logitechillä ei ollut spawnia enää. Mut hienosti Nobel sai tuossa pideltyä itsensä hengissä tuolla temppelillä ja saivat myöskin sitten samalla tuon temppelilipun, ettei ollut Bleedi taas päällä Logitechillä. Kyllä, mut Bleedi on stopannut. Tiketit 139, 84. 7,5 minuuttia aikaa. Kyllä. Ja Fortrances lähtee ottamaan tuota temppeliä, se on harmaan ja saa sen haltuunsa. Ja Bleedi on taas päällä. Kyllä on. Ja taas Logitech pakotettu tonne omaan pessiin, et siellä ei itse asiassa minkäännäköistä hyökkäysyritystä. Tällä hetkellä jäädään vaan kyttäilemään eli muureille. Täällä on nyt Logitechia on myöskin Fortrancesin täällä tukikohdan. Nyt on lippualueella on jo 1. Ne on kyllä spotattu täältä. Kyllä, mut ja saatiin Nexi hoisi sen siitä sen käppärin. hienosti puolustettiin. Bleedi tosiaan taas päällä. 133,74 on tiketit. Ja ne on Fortrancesin hyväksi. Kyllä. Ja Logitech yrittää taas tuohon temppelille aika epätoivosta, koska sieltä tulee lyijyä joka ilman suunnasta nyt tuohon. Kyllä. Kyllä tietenkin vähän harmittaa Logitechien puolestakin, että kyllä siellä varmaan puntti vähän tutisee tuota Logitechilläkin varmasti, koska ei oo nyt täysmiehitys Logitechillä ja nyt on niinku, nuo tiketit on tällä hetkellä todella tasaiset.
Fort Ranges sai nyt puolustettua ton temppeliä, saavat takas Bleedin päälle. Bleed on taas päällä. 128-63. Ja Logitech ottaa taas vauhtia omasta beisistä. Kyllä. Nyt lähdetään ihan selkeästi ottaa Road Constructionia. Kyllä. Ilmeisesti se, että saadaan toi Bleedi pois päältä helpommin. Sen verran miehiä tuolla temppelillä. Kyllä. Ja nyt nämä tiketit on jo meillä kohtuullisen kokonaistikettitilanne on aika lähellä plus miinus nollaa tällä hetkellä. Että toi Bleed on nyt syönyt niin paljon tikettejä Logitechiltä, että se ero mikä oli äskeisen Karkandin jälkeen niin on jo aika lähellä nollaa. Kyllä. Ja Fort Ranges puskee nytten main base-lipulla. Ja loistavasti Miklu ottaa ton yhden tuolta katolta ja nyt on kyllä, nyt pitäis katsoa taas niitä spawneja. Nyt Road Constructioniin, mutta samalla lähtee ilmeisesti Logitechien base, koska täällä on nyt 3 ottamassa basea. Nyt on kiire Logitechellä. Ja se kääntyy nyt. Ja se on kääntynyt. Elikkä tilanne on se, että Logitechillä on ainoastaan Road Construction. Siltä 3 näyttää. minuuttia aikaa. Kyllä. Samaan aikaan sinne spaanaa kyllä kasa Logitechia. Kyllä, ja nyt saavat kyllä tän pasen takaisin. Joo. Hienosti pelasivat Logitechit kyllä nyt tossa ton. Siinä ilmeisesti jää joku ton talon taakse tai jonnekin pitämään squadia ja odottamaan, että porukka spaanaa. Ja sit menivät hakemaan sitä porukalla. Kyllä. Ja täällä on myöskin nyt Logitechia on Mekkien lippualueella ja joo, ja sekin nyt laskee. Ja se laskee, mutta se laskee hyvin hitaasti. Nyt siellä on 2 Fort Rangesin main basessa ja nyt se menee kyllä harmaaksi, jos ei kukaan tonne spaana. Joo, Logitech saa nyt Nyt kyllä vähän liian helposti menettiin ton Mekki tukikohtalipun Fort Ranges. Pitivät Road Constructionin tärkeimpänä lippuna kuin omaa tukikohtaa. Ja se saattaa kostautua kyllä nyt. Mutta Jenkkien base on vielä edelleenkin. Tässä vaihtaa vaan basea. Nyt Fort Ranges on ottanut Logitechin base. Ja Logitech ottaa Road Construction. Ei otakaan, se jää harmaaksi. Eli nyt jos Fort Ranges ehtii tohon Road Construction, niin Bleed on taas päällä ja no, nyt on Logitech tossa temppelin lipulla, se kääntyy todella nopeasti Logitechilla. Kyllä. Jättäen vain yhden lipun Fort Rangesille tällä hetkellä. Kyllä, puolitoista minuuttia aikaa enää. Nyt kyllä Road Construction näyttää menevän Fort Rangesille, vai meneekö sittenkään? Joo, kyllä Logitech saa ton Road Construction, eli tällä hetkellä Fort Rangesille ainoastaan toi USA main base. Se taitaa kyllä riittää, koska 50 sekuntia peliaikaa jäljellä ja tiket 110-43 Fort Rangesin hyväksi. Kyllä. Sanoisin, että aika jännä erä tulos tästä viimeisestä. Kyllä. Mutta täytyy kuitenkin muistaa, että Logitech pelaa Mekillä nyt ja niillä on tuo riisiruisku, niin sanottu AK kädessä, niin silloin mun mielestä onkin helpompi taistella. On, se kyllä se on paljon tehokkaampi
selkeästi tehokkaampi ase tuohon M16 verrattuna. Et tosin M16 mun mielestä on hieman tarkempi. On se tarkempi siis kaukaa ammuttuna, mutta sitten tässä kuitenkin ollaan nähty näitä käsirysyjä, niin kyllä se on ylivoimainen siinä. Näin. Noin. 101.42. Hyvin pelattu Fort Ranges. Fort Ranges vei sen. Nyt mun täytyy soimata itseäni ja lyödä halolla päähän, että miksi mä en ottanut aikaisempien roundien tuloksia. Paitsi hetkinen, näkyykö ne tässä? Kyllä ne pitäisi näkyä, jos sä painanut sitä join-nappia uudestaan. Mä menin sitä painamaan, joten mä en tiedä. Erittäin jännittävä viimeinen rundi tulossa, että saas nyt nähdä, miten tässä oikein käy. Paha mennä sanomaan, Logitech johtaa noin 340 tiketillä, sanoisinko näin. Kokonaistikettimäärässä. Tiukkaa on, täytyy sanoa. Kyllä. Nyt tarvitaan vaan Fort Rangesin semmonen loppupuristus tähän näin. Vietäis kunnolla, niin yllätysvoitto saattaisi tulla. Näinpä. No niin, livessä ilmeisesti ollaan taas ja Kyllä. Logitech lähtee oikein temppeliin heti alkuun. Ja saakin temppeli. Kyllä, tänne ei Fort Rangesiltä ei ollut minkäännäköistä yritystäkään temppelilipulla. Ja Fort Ranges on nyt saanut taas temppeli on ainakin harmaaksi. Ei taida ihan riittää. Yksi mies oli liikaa, se oli kultti. Typerästi meni taas Miklu tuohon työtään nokkaan. Loistava granaatti, kyllä tuli. Tommi, Tammi, oota, kumpi toi nyt on? Kyllä. Hienosti. Se jäi harmaaksi tuo lippu. Logitech sai nyt tuon Road Constructionin vallattua. Kyllä. Nyt on Fort Ranges ajettu tuonne omaan peissiin. Kyllä mä sanon, että jos Logitech saa ajettua Fort Rangesin tuonne paseen yhdelle lipulle, niin kyllä se on menoa sitten. Kyllä. Mutta Fort Ranges on nyt saamassa täällä tätä mekkien paseen haltuun. Käykö tässä nyt niin, että ei käykään. Ainoastaan nyt on ja Fort Ranges saa vallattua tuon. Nyt on kyllä, mutta se vallattuu kyllä tosin
Nyt ei spaani enää Logitechillä. Nyt tarvittaisiin kyllä semmosia granaatteja tohon lipulle, ja siihen tuleekin. Nyt on kiire Logitechin pojilla. Nyt käy sellainen kuhina tossa. Ainoastaan Kult hengissä. Kyllä. Tuleeko tästä semmonen yllätys? Ei. Kyllä tää lentää nyt. Kyllä Logitech saatun takaisin. Ei taida riittää. Ei riitä. Kyllä! Se oli Se riitti. Se oli siinä. Peli on pelattu. Ja Fort Rangers voittaa Logitechin. kyllä, ja menee jatkoon välijärjessä. Kyllä. Loistavasti. Aivan loistava peli Fort Rangersilta. Ja en tiedä, harmi sinänsä, että Logitech nyt ei saanut täydellä miehistöllä pelattua ottelua, mutta joskus käy näin, ja se oli kyllä, täytyy antaa isot propsit Fort Rangersille. Teki kyllä semmoisen tempun, mistä ei kyllä ollut että semmoista ei voinut kyllä uskoa etukäteen. Joo, mä itse menin ihan sanattomaksi. Mä olisin uskonut, että Logitech olisi jyrännyt yli, mutta hyvä, että tällaisia yllätyksiä tapahtuu ja katsojat saa viihdettä ja niin poispäin. Eikä ole missään etukäteen kirjoitettu, että miten ottelut tulee päättymään. Kyllä, tää oli aivan loistava peli. Loistava peli kyllä. Ja ei väheitellä yhtään Logitechiäkään. Logitechit pelasi tosiaan yhden miehen alivoimalla. Mut sitten tää Masture osoittautui semmoseksi. Osoittautui sitten liian hankalaksi pelata yhden miehen alivoimalla. Kyllä. Mutta most valuable player, miten se sanotaan, mutta MVP. Fort Rangers vannan Miklulle. Miklu tappeli hyvin joka paikassa. Kyllä joo. Mä annan Sibulille. Vaikka koko tiimi kyllä ansaitsis sen MVP tästä voitosta. Kyllä, ehdottomasti. Korostan sitä voittoa lähinnä tässä, että se oli hieno. Mä annan MVT-palkinnon koko tiimille. Most Valuable Team. Se menee Fort Rangersille. Joo, mä yhdyn sinulle ja Logitecheltä annan Medvinin hyvästä suoristuksesta. Kyllä, Medvin on Logitechin parhaimmistoa tossa infantry-puolessa ihan selkeästi. Kyllä. Mutta pelit jatkuu monen minuutin päästä. Itse asiassa Tässä pitäisi alkaa ilmeisesti nyt juuri näillä minuuteilla, että ilmeisesti serveri on sama, että pysytäänkö me täällä vai tänne nyt venatiot alkaa tulemaan, mutta mä käyn nopeasti jääkaapilla, niin viihdytessä ihmisiä sen aikaa. Laita musiikkia soimaan, mä käyn kans tupakalla ja jääkaapilla. Alright, meni sitten.